Erityisen haasteellisen tästä kohteesta tekee tämä, että se on rakennettu kolmessa isossa vaiheessa. Että tässä niin käytännössä puhutaan kolmesta eri aikakaudella tehdystä rakennuksesta. Niin kiinteistöautomaatio oli vanha ohjelma tullut tiensä päähän ja siitä lähdettiin sitten uusimaan sitä ja koitettiin saada siitä helppokäyttöisempää ja paremmin nykypäivän tarpeita vastaavaa. No, tällä meidän toimittamalla järjestelmällä me saatiin tänne helppoutta tähän kiinteistön ylläpitoon ja sen hallintaan. Ja iso asia oli tämä integraatioratkaisu, mikä tässä tehtiin. Eli saatiin integroitua perinteisten kiinteistöautomaatioprosessien lisäksi myös paloilmoitin, kulunvalvontajärjestelmä, allaslaitteistot ja sitten tämä vedenkäsittelyprosessi tähän samaan järjestelmään. Vedenkäsittelyn erityisprosessin liittäminen siihen tavan kiinteistön valvontaa, että niin se on niin Schneideriltä kova juttu, että se on saatu sinne samaa, ettei tarvita erillisiä ohjelmia. Ja lisäksi mikä vanhaan tuli muutos, että tämä siirtyy tämmöiseen e-palvelimen alle, että päästään mistä tahansa käytännössä tietokoneelta käsiksi, joten sekään ei rajoita toimintaa eikä työtä millään lailla. Käyttäjän näkökannalta niin tämähän on paras mahdollinen ratkaisu, että siinä säästetään paljon resursseja ja aikaa. Itse oltu oikeastaan erittäin tyytyväisiä tähän ratkaisuun. Ja mikä niin kuin tekee tästä Schneiderin kanssa yhteistyöstä meille tärkeää on ollut se, että tavallaan tämä prosessi ei ole pysähtynyt siihen, että tämä peruskorjaus valmistui. Vaan tässä on käyty koko ajan sellaista jatkuvaa kehitystä tämän laitoksen ja laitosten toimintojen kanssa. Se on ollut meille semmoinen erittäin merkittävä asia. Ja Schneiderin puolelta ollaan todella hyvin otettu meidän tarpeet huomioon siinä asiassa.